Morjesta vaan tätä Urjan vaarasta ja täällä meillä hommat niin kuin jatkuu aika pitkälti siitä, mihin viimeksi jäätiin, mutta tuluu kepa kahtomaan. Tämmösen rakensi. On muuten hyvä. Mikä tää oli nimeltä? Hetkinen, näkeekö tästä? Ei tässä näe tätä nimeä, mikä tää rakennus oli, mutta tosi näppärä tämmönen tilava. Tilava talli meillä täällä nyt. Tänne saa aika hyvin kaikki nämä vermeet ja on paljon ovia, mitkä aukeaa ja niin poispäin. Tosi näppärä kyllä tämmönen. Ei voi kyllä muuta sanoa. Mutta joo. Hetkinen. Eli me saatiin nyt viimeksi se pelto siihen kuntoon. Ja niin me voidaan nyt sitten laittaa ne heinät semmoisen järjestyksen, että saadaan hyvin sitten tuolla noukkialla ne otettua. Hetkinen, eihän se tämä kone. Ei se tuo kone ole. Ei me tarvita. Missähän se muuten nyt on sitten se? Olikohan se täällä? Pitääpä käydä kahtoo. Niin se on tuolla. Meidän pitää nyt ensin siirtää tämä yksi kone täältä. Siirretään tämä nyt vaikkapa tuonne toiselle puolelle. Vaikkapa tänne. Se saa olla tuossa ja sitten otetaan tämä kone täältä. Olisiko se siinä? Noin ikkäästi. Sitten ei muuta kuin mennään tuonne pellolle laittamaan nämä ojennukseen. Viime videoon tulikin tosiaan kommenttia ihan tosta työn määrästä ja apujakin jopa tarjottiin. Mutta tähän kohtaan tulee aina se surullisen kuuluisa mutta. Sitä kun on tämmönen perinteinen suomalainen, niin ei tarvitse auttaa. Ja varsinkin kun on tämmönen Lonely Rider, niin kyllä se pitää ite hoitaa nämä hommat. Ja kun on kerta leikkiin lähetty, niin se leikin kestää. Tää nyt saada nämä sitten mahdollisimman ojennukseen tästä. Kyllä tämä tästä. Isompi kone kyllä sais olla, mutta se on nyt pärjättävä tällä. Ei tässä mitään, mä ajelen tämän tästä loppuun, niin jatketaan sitten seuraavissa hommissa.
No niin, viimeisiä viedään. Ei oo sinä enää paljon jäljellä, niin otetaan nyt tuolla noukkialla nuo loput tosta pois. Niin saadaan viedä ne sitten varastoon. Katsotaan, mahtuuko kaikki tähän. Kyllä ne taitaa mahtua. Se tuli melki täyteen. Noin. Lampailen mä tuossa jo venkin tuosta heinää kans. Ja katsotaas mikä meillä nyt on tilanne. Siitä niin. Jääkö siihenkin, et sentään jää. Katsotaas mikä meillä on tilanne täällä. Hetkinen. Tästäkös me se nähtiin? Eli meillä on varastossa nytten ruohoon 13 000 litraa ja sitten heinää on kans 13 000 litraa. Olkia ei ole yhtään. Sitten mites tää meidän? Joo. Tarviiks tää nyt vissiin sitten olkia? Kyllä kai. Tuottavuus on tällä hetkellä 0%. Tavastahan mä tänne heinää toinkin. Joo, eli kyllä mä nyt... Jos mä nyt oikein tän ymmärrän, niin me tarvitaan vielä olkia. No niitähän me saadaan täältä. Mutta mietin nyt vaan sitä, että kun tota vettä sattaa. Mitähän mä nyt tekisin tuon kanssa? Joudunko mä nyt oottamaan sitten seuraavaan päivään, että me saadaan nämä sitten otettua pois tästä. Mut mä en tiedä kyllä sitten, että menneekö, nää saattaa mennä jo pilalle. En ota riskiä. Mutta kyllä me nyt tehdään näinkin hurja temppu, että vaikka vettä sattaa, niin korjataan nämä tästä. No tiedän, sadonkorjuu pienentää satoa. Tosta me nyt kuitenkin saadaan niitä olkia ja... Jaksaako meidän rottelo edes mennä? Lujaa ei tää kyllä mene. No, ei muuta kuin körötellä. Pakoputkestakin tulee niin paksua savua, että voisi päällä tätä ei leviää tähän kyllä. No ei kai se. Kaipa se kestää. Mutta mä ajelen nämä tästä nyt sitten pois, niin
jatketaan hetken kuluttua. Joo, voin sanoa kyllä, että ei ne kun ollut kauhean hyvä idea sateella tehdä tätä hommaa, mutta Kahtokkee nyt oikeesti, siis mä oon ihan painunut tuonne pellon pohja. Tää mennään niinku ihan koko ajan jäädä kiinni, että yhtä ja kahta kilometriä tunnissa niinku päästellään menemään tässä, että oi. Joo, ei tää nyt kauhean hyvä idea ollut kyllä, mutta no. Ei auta. Onneksi me nyt ollaan kohta nää saatu tästä, niin ei oo enää ihan pikkusen jäljellä, niin saa nähdä minkä verran tota olkee nyt sitten tulee, että kyllähän sitäkin tulisi varmasti ihan kesäkelissä paljon enempi, mutta ei se auta, mennään nyt näillä. Noin. Yritän nyt oikeasti liikkua vähän nopeammin ees. Ai, ei meidän jaksoa. Ai, kauhea homma. Mutta kerätäänpäs nyt nuo oljet tuolta pois. Niin. Toivottavasti tämä nyt jaksaa pikkasen paremmin tuosta mennä. Katsotaanpas. Saa nähdä, jääkö tämäkin raktori tänne kiinni. Ja, joo, lähti se keräämään. Tässä välillä on niinku semmosia kohtia, että meinaa kyllä niin jäädä kiinni tänne. No kyllä, eiköhän meidän John Deere pärjää täällä. Oho. Tässä pomppii. Kyllä tota nyt kuitenkin tuntuisi tuleva ihan. Vaikka on tota noin niin näinkin märkää, niin. Kyllä me siitä jonkun verran noita olkia saadaan ainakin. Mitä se pomppii? No. Vähän meinaa jökkiä välillä sinne. Ei muuta kuin mä keräilen nämä tästä pois, niin jatketaanpa hetken kuluttua lisää. No niin. Melkein kaikki on saatu nyt otettua tuonne ihan pikkasen jäi tuonne nurkkiin, mutta en mä nyt ala kyllä niitä sieltä enää hakemaan, että melkein kaikki ollaan nyt saatu tästä. Noin. Yhden kuorman jo mä sain kokonaan vietyä ja tästä tulee nyt sitten toinen. Ei ihan täyteen saanut, mutta lähelle kuitenkin. Ei muuta kuin viedään nämä nyt tuonne lehmille, niin mietitään sitten, että mitä sen jälkeen. Ei tää varmaan ihan kaikki mennä. Vai meneekö? Ei ihan mene. Tässä
Siitä sitten loput varastoon. Hyvä, hyvä. Tämä taidan kyllä nyt viedä heti tuonne. Viedään heti tallille. Se sitten on mukavasti täällä sitten. Ei niin, minä nyt vähän... Saankos mä sen peruutettua ihan tuonne? Se varmaan me. Ihan hyvin meni. Mikäs tota noin, niin mulla nyt ois sitten tuo seuraava homma. No tossa nyt ois tota kauraa. Pitäskö se mun ottaa nyt sitten vaan tähän kyytiin. Olettaen, että se nyt sitten tyhjää sen tähän. Tai no, pitääköhän mun mennä. Putki ulos. 3461 litraa saatiin kauraa. Mahtuuko ne kaikki tähän? Yritän nyt jaksaa. Mahtuuko kaikki? Mahtu. Mitä ihmettä mä teen näillä? Voi. Joo, kyllä musta tuntuu, että me nyt ei jatketa tätä jaksoa nyt tämän pidemmälle. Kaura, voi että. Tää ois ollut hyvä, jos tää ois ollut vehnää, niin mähän olisin voinut rakentaa vaikka pienen kanalan tuonne ja niille saanut sitten sitä vehnää, mutta... Oishan mulla tietysti semmonenkin ajatus, että jos mä löydän sopivan tuon viljatehtaan, niin sinne vois aina viiä kauraa ja vehnä ja mitä nyt ikinä viekään, niin niistähän sais kyllä jauhoja sitten. Mutta joo, jatketaan ensi kerralla lisää ja katsotaan, jos mä oon saanut tänne nyt sen jonkinnäköisen viljamyllyn tai vastaava hommattuun. Niin ihmetellään sitten lisää. Ei muuta kuin moikka!